Kaikkien räjähdysten äiti, eli GBU-43B, on maailman tehokkain, ei-ydinkäyttöinen Yhdysvaltain lennoston käyttämä GPS-ohjattava pommi. Tämä lentokoneesta pudotettava räjähdysten äiti painaa yli 10 000 kiloa ja räjähtää 11 TNT-tonnin voimalla. Räjähdysten äiti-nimi tulee osittain myös sen valtavasta koosta. Pommi on nimittäin 9 metriä pitkä ja reilun metrin paksu. Räjähdys on niin voimakas, että sen tuhoalueeksi on mitattu 1,6 kilometriä. Räjähdyksestä selviytyneet ovat kertoneet alueen kivipintojen sulaneen valtavan kuumuuden vaikutuksesta. Moabista syntyvä paineaalto myös vavisuttaa maata 6 Richterin voimalla. GPU-43, eli Moab, valmistettiin ensimmäisen kerran 2003, mutta sitä käytettiin tositoimissa vasta 2017 Afganistanissa ääri-islamisteja vastaan. The United States has dropped a massive bomb on an ISIS cave, actually a series of caves, the so-called mother of all bombs. Vihollisen tiedettiin piilottelevan maan alla tunneleissa ja tarvittiin ase, jonka tuhovoimaa ei pidättelisi mikään. Mutta mihin perustuu Moabin valtava tuhovoima? Kun perinteisissä räjähteissä polttoaineen osuus on 25% ja hapetusaineen 75%, Moabissa taas polttoaineen osuus on 100%, ja se ottaa kaiken palamisreaktion tarvitsemansa hapen ympäröivästä ilmasta. Näin samanpainoiseen pommiin mahtuu huomattavasti enemmän räjähdysainetta. Aerosolipommien toimintaperiaate on nerokas. Pommi tiputetaan lentokoneesta laskuvarjon avustuksella ja se räjäytetään auki kohteen yläpuolella. Kun polttoaine on levittynyt ilmaan, räjäytetään toinen panos vain joitain sekunnin murto-osia perässä. Räjäytyspanos saa koko pilven räjähtämään valtavalla voimalla ja muodostaen kaiken läpäisevän paineaallon. Kevennyksenä sen verran, että Moabin väri ei alun perin pitänyt olla vihreä. Yhdysvaltain armeijan maalivarastot olivat vain päässeet vähiin, ja ainoa väri, mitä hyllystä riittävästi löytyi, oli John Deeren vihreä. Työkalumerkki Timko haastoi pommijätkät elämänsä haasteeseen. Tehtävänä oli tehdä termobaarinen räjähdys juurikin samalla ruiskutustekniikalla kuin GPU-43. Vastaavaa räjähdystä ei Suomessa ollut tiettävästi tehty, joten itse haasteesta tulisi todella vaikea. Tehtävää vaikeuttaa myös se, että tarkentavia tietoja tästä räjähdystekniikasta ei ole juuri saatavilla, ja kaasuyhtiötkin ilmoittivat, etteivät voi auttaa meitä millään tavoin. Lähtötilanne on siis täysi nolla. Tehtävä oli vaikea, joten Kärkkäinen kutsui pommijätkät tavarataloonsa ja päätti varustaa heidät asiaan kuuluvasti. Miesten matkaan lähtisikin Timkon työkaluja sekä työvaatteita. Lähdettiin tällaisella pienemmällä salkin liikenteen. Otan lapset kauppaan mukaan ja me itse kohta perässä. Joo. Nyt tuli pommijätkien uudet kausitakit aivan viimeisen päälle. No on kyllä kuule. Vimosen päälle rots. Eikö ihan siisti? Sulle ei sano Antti. Joo. Se on kiva vielä tää on musta väri, kun se hoikistaa. Niin tekee. Joo, musta on silleen hyvä. Nyt sä saat hoikan näköjään. Joo, tättistä. Nyt on kuule. Kiitos. Hei, kiitos. Hei, kiitos. Tehkää hyvää. Moro. Tsemppiä viikolla. Moro. No, gearit kun on kunnossa, lähdetään seuraavaksi suunnittelemaan polttoaineilmaräjäytystä. Kun termobaariset räjähdykset perustuvat paine- ja lämpövaikutukseen, niin päätettiin rakentaa ihan oma kaupunki, jossa tuhon jälki pystyttäisiin helposti havaitsemaan. Paukku Jussin hommaksi tulikin rakentaa pommijätkien tuomiopäivän kaupunki nimeltä Pommi City. Laitetaan jätkät ja Timko töihin.
niin, se olisi pommi sitten valmis ja siitähän tuli aika hyvä. Semmonen meidän näkönen. Mä tein nyt tähän kanteen treijät. Joo. Mitähän merkit? Joo, eikö tää nyt niinku yksinkertainen lanka? Oh. Yli puolet. Just näin. Joo. Mut siinä on puolet massaakin, niin. Niin. Et periaatteessa pitäisi riittää niinku vielä pienempi, kun sä teet puolet vähemmän ja sen ei tarvi lentää niin kauaksi. Nopea palaminen ja humahtaminen tapahtuu silloin, kun neste palaa alle 2 kilometriä sekunnissa. Ja vasta yli 2 kilometrin jälkeen voidaan käyttää sanaa räjähtäminen. Ja siihen me ollaan tänään pyrkimässä. Se ikkuna, mihin pitäisi osua sen koostumuksen kanssa, on hirvittävän pieni. Ja se on tänään meidän isoin haaste löytää sen detonaation raja sitä humahtamisesta. Pommi Henkka on täysin oikeassa. Polttoaine, jota käytetään, on ympäristöystävällistä. Mutta räjähdyshetki, eli explosion limit, on erittäin kapea. Jokaisella kerralla polttoaine saadaan onnistuneesti syttymään. Mutta itse palaminen ei ole vielä lähelläkään räjähtämistä. 2, 1! Oi se taas parempi. Oli. Soundia jo. On. Osi soundia vähän jo. Jotakin lussun näköinen edelleen. Se on lussu vielä. Elikkä tänään tuo meidän isoin 10 polttoainepönikkä vastaa siis 50 kilon TNT-vastaavuutta, mikä on ihan hirvittävä ilmassa räjähtävä määrä. Hyvin helvää, että rupeaa oikeasti pieren, kun mä sun paukkujussin paukut kyllä haisee niin paukulle, että eikä nyt puhu mistään vodka Red Bullista. Paskalle haisee. Niin kuin lähde kädestä irti. Näin. Hyi helvetti. Eikä haise. Eikä se nyt haise ees tolla. Hyi helvetti, mitä siis sä syöt? Suomen ensimmäinen Fuel Air Explosion räjähdys pommijätkien tekemänä. 3, 2, 1! Meni kehnompaa suuntaan kyllä nyt. Ja sä vaat sille liian paksua. Joo, liian paksua jo. No niin, polttoaineilmaseoksien ääripäät oli nyt löydetty. Tämä tarkoittaa, että saimme selville aikaikkunan, missä toinen panos pitää räjäyttää. Seuraava räjäytys tulisikin kertomaan meille sen, että voidaanko tässä tehtävässä edes onnistua vai ei. Sitten mennään. Se on sekkarikello käyntiin. Pettikää korvanne, meidän kohta murahtaa. Ja paskat housuun turahtaa. No niin. Aikamoinen ruunepäri. Kyllä. No niin, 3, 2, 1! Oh my god! Vittu lähti! Nyt rupes pöpisemään! No niin! Nyt rupes voimaan hyvin! Tosi lähellä onnistumista! Joo, kyllä tää nyt se niinku räjähti osittain. Joo, siis jo, meikästään voi sanoa äänestäkin, että ääni oli semmonen jo tosi miehikäs. Joo, tässä nyt näkyy samalla lailla toi painealto. Joo, se lähtee kulkeen mukana. Joo, et se ei vaan pala, et se olisi täydellinen. Et se, niin vähän aikaisemmin, niin se räjähtäisi ton painealon mukana. Ja se painealto menee yli äänennopeudella tossa. Joo, mutta toi lähtö on tosi hyvä tossa. On. Ja nyt me ruvetaan löytämään noita pisteitä tonne, mikä tekee ton onnistuneen lopputuloksen tässä. Kattokaa meidän tää kamera, ollaan aika kaukana. Niin tää kamera heiluu. Niin heilahtaa kyllä. Se iskee tänne niin kovaa. Kaksi viikkoa myöhemmin päästiin jatkamaan räjäyttelyä pommipuistossa. Nyt meillä oli kuitenkin todella vahva käsitys siitä, kuinka seuraavat testit tultaisiin tekemään. Ja nyt jos mäjähtää, niin mäjähtää pirun lujaa. 3, 2, 1!
Ai vittu, oli porosta hammalle. Oli aivan väkivaltainen. Se kakkaa tuota puusta lähtee näin vedetiin. Tuossa katsottiin tuossa meidän high speed kamerassa, niin 30% saatiin räjähtämään tuosta meidän nestepilvestä. Räjähdyksemme ääni oli niin valtava, että se kantautui useiden kilometrien päähän. Mä luulen, että ukkonen vaan se säpsähä, että mikä jyrähti. Niinikosken kämpillä, siinä Niinikosken tiellä. Kuuluuko se sinne asti? Joo, mulla kato ovi auki ulos ja mä olin siellä sisällä. Mä olin sinne matkaan. Viskillä saama. Joo. Ja kuulosti ihan se, että ukkonen olisi niinku siinä päämpää jyrähtänyt. Nyt peukut pystyyn, että tässä olisi Suomen ensimmäinen onnistunut polttoaineilmapommi. Kaikki jos menee hyvin, niin sit ollaan onnellisia. Sit juttele. Hoho, nyt on kaikki tähän hetkeen meidän treenit kulminoituneet. 3, 2, 1! Hyvä! Ei, nyt oli siisti. Kuva Anni noita Fallen is coming out from the trees. Se oli siinä. Nimittäin nyt saatiin koko meidän polttoainepilvi räjähtämään kerralla. Nyt seuraavaksi tarvitaan konkretiaa. Elikkä se, että kuinka kova isku toi kuitenkaan sitten on, niin voidaan selvittää tässä meidän kaupungissa. Pommi City, meidän rakas kaupunkimme, on valmis termobaariseen iskuun. Sitten, Pommi City, yes. Onko kaupunki ja ollaanko me valmiit räjähdykseen? Todellakin. Kaikki yhteen ääneen. 3, 2, 1! Tosta ei vaan! Terve! Räjähdys oli valtava ja teki merkittävää tuhoa Pommi Citylle. Näytänkin teille nyt uusintana, mitä äsken oikein tapahtui. Jätkä tohon käteen. Tollasta FAE, eli termobaarista pommia Suomen kamaralla ei varmastikaan kovin montaa on nähty. Ja nyt sellainen tehtiin treenien ja vaikeuksien kautta meillä täällä Orimattilassa pommipuistossa. Ääni on semmonen niinku tum.
semmonen niinku kunnon basso. Jos me saadaan samanlainen hidastus kuin se ydinpommeista, niin sit mä oon tyytyväinen. Ai että toi mustavalkoinen, se on niin täydellinen. On, on. Ja katso mihin kuntoon meidän isommat kerrostalot takana on mennyt. Joo. Ja se itse pommihan ei räjähtänyt kaupungissa, vaan sen vieressä. Pitää muistaa se, että nimenomaan me haluttiin se painevaikutus suunnata kaupunkiin ja näin siinä kävikin. Että tavallaan kaikki tää vaiva, tää treenaaminen ja myös sit tää jännittäminen ja kaiken tapa epäonnistuminen kumminkin kulminoitu tähän, että me saatiin tosi onnistunut räjähdys. Ollaan tyytyväisiä. Todellakin. No, tää on kyllä, tää on hieno kesän aloitus. Aivan yllättävää. On, todellakin. Onneksi olkoon pommijätkille Timkon erittäin vaikean haasteen suorittamisesta. Pommijätkien kolmas tuotantokausi on kuitenkin vasta alussa. Joten muistathan tilata meidän kanavan ja kertoa siitä myös muillekin. Lisää räjäytyksiä on tulossa taas ensi kerralla. Joten nähdään pian.